Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni. Turpaa tuli niin, että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhtu. Mitä helvetti? Appelsiinimuusia. Persuksiin. Ja hyvää tulloa. Homo. Pervo. Paska. Kanki. Musta mies. Anna mulle tänne anteeksi. Mitä helvetti? Punainen mies. Ei muuta kuin lapsen teko. Anna mulle tänne anteeksi. Luumu kiisseliä. Ah.